Eiks tota se kuvaa? Noniin, mä kuvaan. Vitu Pasi vielä. Kai saa kuvata. Hyvä. Mulla on just tippunut sen vaan mulla takakantossa. Joo, no kiinnittäkää sellainen, että täällä on merkinnät ja rekisteri on tossa. Et se pitää kiinnittää. Näistä kerroista, kun pysäytetään, niin tulee sakkoa siitä, että sitä ei kiinnittää. Mitäs kannattaa nyt mennä? Eiks Kehä ykköstä saa ajaa? Ainakin Mopol saa. Joo. Silloinkin olisi hyvä olla se hitaan ajoneuvon kilpi, koska tätähän ei erota kauempaa henkilöautosta. Autoilijat tulee yllätykseen, jos tää kulkee 4,45 ja autoilijat tulee yli 8. No me päästään suoraan tästä Kehä ykkösen. Joo, tästä lähdette länteen. Niin siihen me oltiin menoskin tosiaan, ettei tarvitse toivottavasti pähtävää. Paljon sieltä tulee sakkoa? 35? 35 €. Rikesakko. Joo. Tää on siinä ja siinä, että kun pitäisi kirjoittaa liikenneturvallisuuden vaarantamisesta, koska on yöaikaa. Mitä siitä tulee? Kun se olisi paljon suurempi, eli se tulisi Onko se päivä? Olisiko se päivä? päiväsakkoja, joo. Toista puoli tuntia sähläystä. Vedät nimi yli ja uudet nimet alle.